Tässä osiossa puhutaan kielen taitotasoista ja niistä käsityksistä, joita meillä on maahanmuuttajien suomen kielen osaamisesta tässä yhteiskunnassa noin yleensä. Tässä on nähtävillä kaksi eri asteikkoa, joita yleisesti käytetään silloin, kun puhutaan aikuisten maahanmuuttajien suomen kielen osaamisesta. Tässä vasemmalla puolella on eurooppalaiseen viitekehykseen pohjautuva taitotasoasteikko A1:stä C2:een. Ja sitten tässä oikealla puolella on yleisten kielitutkintojen taitotasoasteikko 1:stä 6:een. Ja yleisistä kielitutkinnoista hyvin usein puhutaan lyhenteellä YKI. Ja YKIhän on tuttu meille siitä, että tuo YKI 3 on se taso, mikä vaaditaan, jos maahanmuuttaja haluaa hakea Suomen kansalaisuutta, niin hänen täytyy osoittaa, että hänen suomen kielen taitotasonsa on YKI 3 tasolla. Nämä kaksi asteikkoa on keskenään sillä tavalla verrannollisia, että yleisen eurooppalaisen viitekehyksen taitotaso A1 vastaa noin suurin piirtein tasoa YKI 1. A2 on noin suurin piirtein YKI 2, B1 on YKI 3, B2 noin YKI 4, C1 on sitten YKI 5 ja C2 noin YKI 6. Ja tämän YKI arvosanan voi saada ainoastaan suorittamalla sen yleisten kielitutkintojen testin, kun taas näitä A1, A2, B1, B2, C1, C2 arvioita saadaan vaikka yleisesti kielikursseilta, esimerkiksi kotoutumiskoulutuksen päättövaiheessa. Ja yleisiä kielitutkintojahan järjestetään tällä hetkellä 6 kertaa vuodessa. Ja ne on valtavan suosittuja juuri sen takia, että se täytyy osoittaa se suomen kielen osaaminen tuolla keskitason testillä ja saada siitä vähintään taso 3. Kotoutumiskoulutuksen tavoitearvosana koko koulutuksen jälkeen on tuo B1, joka siis vastaa nimenomaan sitä kansalaisuuteen vaadittavaa YKI 3 taitotasoa. Ja sitten näistä voisi vielä sanoa sen, että tuo A-taso on tuommoinen alkeis- ja kehittyvä taso, B-taso on semmoinen perus- ja itsenäinen kielitaitotaso ja C-taso on taitava mestarin kielenkäyttötaso. Ja C2 on sitten jo todella hyvää ja sujuvaa ja luonteikasta suomen kielen käyttöä, että siihen ei välttämättä edes kaikki äidinkieliset puhujat pysty. Ja sitten näissä sekä YKI että eurooppalaisen viitekehyksen arviointiasteikolla voi arvioida kielitaidon eri osa-alueita, eli puhumista, kirjoittamista, luetun ymmärtämistä ja kuullun ymmärtämistä. Tässä ne kielen taitotasot on esitetty tämmöisenä kärjellään seisovana kolmiona. Ja tässä kolmiossa alhaalla on A1 ja ylhäällä on C2, eli kielitaito kasvaa mitä korkeammalle tässä kolmiossa mennään. Sitten sivusuunnassa taas tässä kolmiossa näkyy aika. Eli sitten kun näitä kielitaitotasoja mennään korkeammalle, niin aina se kolmion osa levenee, eli se tarkoittaa sitä, että sen tason saavuttamiseen käytetty aika kasvaa. Ja siellä A1-tasolla on siis hyvin konkreettisia, helppoja, jokapäiväisiä, tärkeitä ydinsanoja, jotka on helppo omaksua ja se A1-taitotaso saavutetaan nopeasti. Mitä korkeammalle tässä mennään, niin sitä hitaammin se taitotaso sitten saavutetaan. Kun ollaan katsottu tilastoja siitä, että minkälainen kielitaito
saavutetaan kotoutumiskoulutuksen aikana, joka on noin vuoden mittainen koulutus, on päivittäistä koulutusta useamman tunnin päivässä noin vuoden ajan, niin 35% siihen osallistuneista maahanmuuttajista saavuttaa tuon taitotason B1. Eli se vie aikaa. B2-taitotasoa on usein sanottu, että se on semmoinen taitotaso, joka riittää siihen, että suoriutuu opinnoista vieraalla tai toisella kielellä. Ja B2 on myös semmoinen taitotaso, että sitä oikeastaan harvemmin saavuttaa pelkästään jollain kielikurssilla istumalla, eli se vaatii aktiivista osallistumista. Ja sen saavuttaminen voi kestää useamman vuoden, mutta se tarkoittaa siis sitä, että on aktiivisesti seurattava mediaa, luettava lehtiä, kuunneltava radiota, katsottava televisiota, osallistuttava keskusteluihin, kirjoitettava viestejä ja oltava vuorovaikutuksessa kaikin mahdollisin tavoin. Ja sitten noin C1 ja C2. Kaksi on sitä taitavan kielenkäyttäjän tasoa, joka vaatii sitten taas enemmän vielä aikaa. Se on ymmärrettävää, että noin A1:n helpot ja toistuvat ja konkreettiset jokapäiväiset asiat opitaan nopeasti. Mitä korkeammalle tuossa kolmiossa mennään, niin sitä pitempi se aika on, mikä siihen menee. Ja se on taas sillä tavalla ymmärrettävää, että mitä korkeammalla siellä kolmiossa ollaan, niin sitä abstraktimpia, sitä harvemmin esiintyviä asioita siellä on. Eli koska ne eivät toistu jokapäiväisessä elämässä ja ne ei ole semmoisia konkreettisia asioita, jotka on helppo käsittää, niin sen takia niiden saavuttaminen myös vie enemmän aikaa. Ikävää tässä kuviossa on se, että useinhan motivaatio on kovimmillaan tuolla A1-tasolla, milloin opiskellaan näitä helppoja asioita, koska usein silloin on just tultu maahan, ollaan ehkä optimistisia siitä, että nyt tässä nopeasti vaan opiskelen ja kohta olen ihan tosi hyvä mestari tässä kielenkäytössä. Ja sitten on semmoista intoa vielä oppia. Ja sitten käykin selväksi se, että se kielitaito ei niin kauhean nopeasti kehitykään sinne toivotulle tasolle. Sitten voi alkaa motivaatio lopahtamaan, ja kun motivaatio lopahtaa, niin sitten siitä oppimisesta tulee entistä hankalampaa. Sitten ehkä monet oppii jo myös huomaamaan, että no kyllähän tällä pienemmälläkin kielitaidolla pärjää, että ei ole semmoista tarvetta ponnistellakaan kohti vaikka B2-tasoa tai saati sitten C-tasoa. No mitä korkeammalle tuossa kolmiossa mennään, niin sitä ymmärrettävämpää, sitä sujuvampaa, sitä kompleksisempaa ja tarkempaa se ilmaisu on sillä kielen oppijalla. Että se niin kuin kaikella tavalla se kielitaito kasvaa ylöspäin mentäessä. No sitten B1-taso, joka oli tämä kotoutumiskoulutuksen tavoitetaso, niin se on ensimmäinen tämmöinen taso, jossa alkaa olla merkkejä semmoisesta spontaanista omasta tuottamisesta, pystyy reagoimaan ja olemaan aloitteellinen keskustelussa, vaikka tulisikin jotain vähän vieraampaakin eteen. Pystyy jonkun verran soveltamaan hyvin, että on alkeita tämmöisestä, että pystyy soveltamaan tekstin tietoja. Mielipiteen ilmaisu on aluillaan ja pystyy jonkun verran tiivistämään omaa lukemansa omin sanoin. Mutta pitkät tekstit tuottaa edelleen ongelmia. Ja tämä on semmoista arjen selviytymiskielitaitoa, tämä B1, että pystyy käymään kaupassa,
pystyy kirjoittamaan jotain lyhyitä yksinkertaisia viestejä vaikka lapsen kouluun tai työnantajalle, olen sairas, en tule tänään kouluun, ja jonkunlaista arkiasioinnin, arkielämän kielitaitoa. Sitten taso B2, joka vaatii jo sitten paljon työtä, paljon motivaatiota, paljon paneutumista ja usein myös aika paljon aikaa, että sen saavuttaa. Sillä selviää jo hyvin vieraammassakin tilanteissa ja mielipiteistä osaa jo perustella, ymmärtää hyvin ajankohtaisia uutisia televisiosta ja radiosta ja lehdistä. Ääntäminen on jo aika selvää. Sitten on tajua tämmöisistä idiomaattisista ilmauksista, kielenmukaisista ilmauksista ja ymmärtää erilaista tyylillistä vaihtelua, osaa erottaa puhekielen ja kirjakielen eroja ja osaa käyttää oikein tämmöistä virallista ja epävirallista kieltä. Ja pystyy hyvin seuraamaan normaalitempoista puhetta ja pitämään yllä keskustelua ja olemaan mukana tämmöisissä keskusteluissa. Tasoista C1 ja C2, eli ne YKI-5 ja YKI-6, niistä mulla ei tässä esityksessä ole, koska ne lähentelee sitten jo äidinkielisen puhujan taitoa ja ei, sinänsä eivät enää aiheuta oikeastaan opiskelu ammatillisissa opinnoissa tai muissa opinnoissa ongelmia, niin niistä ei ole kuvauksia. Mutta sitten pieni välitehtävä, joka on jälleen sinne keskustelualustalle tehtävä. Eli tässä on linkki tähän eurooppalaiseen viitekehykseen, joka on nyt tullut mainittua muutaman kerran tässä esityksessä. Ja sen viitekehykseen pohjautuva kielen taitotasojen kuvausasteikko löytyy tästä linkistä. Tutustu siinä puhumiseen. Siinä on eri kielen osa-alueita, on puheen ymmärtäminen, puhuminen, luetun ymmärtäminen ja kirjoittaminen, annettu kriteerit siitä, että mitä tarkoittaa A1.3 näillä eri kielitaidon osa-alueilla, mutta sen koko taulukon kahlaaminen on aika kova työ, niin katso, keskity siihen puhumiseen, sarakkeeseen, lue se, aloita sieltä A1 ja etene kohti C-tasoa ja arvioi itseäsi vieraan kielen ja sun omaa vieraan kielen osaamistasi taulukon avulla. Pohdi, että mihin sä sen taulukon perusteella sijoittaisit itsesi englannin kielen puhujana ja mihin sijoittaisit itsesi ruotsin tekstien lukijana. Osaatko jotain muuta kieltä? Voit miettiä myös sitä, että jos sulla on jotain muuta kielitaitoa, että mille taitotasolle sijoittaisit itsesi jollain kolmannella kielellä. Mieti myös, että miten pystyisit opiskelemaan omaa ammattialasi näillä kielillä. Ja kirjoita aiheesta joku avauskeskustelu alustalle ja kommentoi taas jonkun muun pohdintaa siitä, että miltä tuntuisi ajatus omalla kielellä jonkun ammatin omalla vieraalla kielellä, joko englanti, ruotsi tai joku muu kieli, niin ammatin opiskelu jossain muussa maassa esimerkiksi. Sitten täällä on
esimerkki tekstejä suomen kielen opiskelijoiden kirjoittamia. Niistä on häivytetty henkilötiedot kaikki. Ja aikoinaan on pyydetty lupa siihen, että näitä tekstejä voi käyttää tämmöisessä opetustarkoituksessa. Niin katso ne esimerkit ja tämän eurooppalaisen viitekehykseen pohjautuvan kielen taitotasojen kuvausasteikon perusteella arvioi näiden opiskelijoiden kirjoittamisen taitoa asteikolla A1-B2. Palauta vastauksesi taas sinne palautuskansioon. Katsotaan sitten vähän tarkemmin sitä, että millä tavalla, minkälaisia käsityksiä meillä on kielitaidosta. Kielitaitoa pidetään aika merkittävänä, kun puhutaan maahanmuuttajista. Ja asiantuntijapuheessa usein käy ilmi se, että puhutaan siitä, että kielitaito ei riitä työelämään. Ja sitten ollaan sitä mieltä, että kielitaito on työllistymisen tärkein edellytys. Tästä ollaan ehkä aika yksimielisiä sekä työnantajien että sitten maahanmuuttajien kesken. Mutta sitten se arvio, mikä on sieltä työnantajapuolelta, että tämä ei riitä, tämä maahanmuuttajan kielitaito ei riitä työelämään, niin se voi olla ristiriidassa suomen kielen kouluttajien kanssa ja sitten sen maahanmuuttajan oman kokemuksen kanssa siitä kielitaidostaan. Että voi olla, että suomen kielen opettaja on sitä mieltä, että tämä puhuu jo tosi hyvin, mutta silti työnantajalta tulee se viesti, että eihän tämä osaa yhtään mitään. Ja tämä on kun siinä mielessä mielenkiintoinen juttu juuri tällä hetkellä, kun sitten näitä kielitaidon raja-aitoja on madallettu, eli ammatilliseen koulutukseen ja työelämään pitäisi päästä pienemmällä kielitaidolla, että ollaan tultu pois siitä, että työnantaja tai koulutusta järjestävä organisaatio saa sanella sen, että opiskelijan kielitaidon täytyisi olla esimerkiksi kun lähellä äidinkielistä ennen kuin pystyy osallistumaan koulutukseen tai saamaan työpaikan. No, nämä asiat, mitkä tässä edellä on, tai mihin viittasin edellä, niin ne on tämmöisestä Mirja Tarnasen ja Sari Pöyhösen artikkelista, joka on julkaistu vuonna 2011. Ja sitten kun tämän osion tehtäviä tulee tuolla loppupuolella, niin yhtenä tehtävänä on sitten lukea tämä artikkeli, johon on siellä sitten linkki. No, kielitaitoa voi määritellä eri tavalla. On erilaista kielitaitoa, on suullista ja kirjallista kielitaitoa. Sitten kielitaidosta puhutaan usein laatusanoin, että ajatellaan, että jonkun kielitaito on hyvä tai huono. Mutta sitten kielitaito on myös väline asioiden saavuttamiseen. Ja se on niin kuin osa ammatillista kompetenssia ja sitten se on myös subjektiivinen kokemus, että jos joku henkilö kokee, että hänen kielitaitonsa on huono, niin hänelle ei oikeastaan voi kertoa tai väittää vastaan, että kyllä sä ihan hyvin puhut, koska se, että jos hän kokee, että hän ei osaa, niin sitten usein hän ei myöskään niin kuin tuota sitä kieltä sillä tavalla, mihin hänellä olisi potentiaalia, koska se kokemus on se, joka määrittää hänelle itselleen sitä kielitaitoa. Usein se nähdään hyvin tämmöisenä mustavalkoisena ominaisuutena, että se sitä joko on tai sitten sitä ei ole. Ja B1
nähdään semmoisena vedenjakajana. Puhuin tuossa aikaisemmin siitä, että B1 on se kotoutumiskoulutuksen tavoitetaso ja se vastaa sitä yleisten kielitutkintojen YKI-3, joka on sitten taas kansalaisuuden hakemiseen vaadittava kielitaitotaso. Ja ehkä tästä syystä se B1-taso on se, mikä on oikeastaan niin kuin kaikkien semmoisena kriteerinä tai hirveän monen paikan kriteerinä. Ja usein vähän vahingollisesti ajatellaan sillä tavalla, tai tuntuu, että semmoiset, jotka ei ole kielen opettajia, mutta kohtaavat maahanmuuttajia ehkä muuten, niin he on oppineet tämän B1:n maagisen klangin, joka siihen liittyy. Ja tuntuu siltä, että siihen suhtaudutaan niin, että maahanmuuttaja, jolla ei ole vielä taitotaso B1, niin hän ei osaa mitään. Ja sitten taas, jos jollakin on B1, niin sitten siihen suhtaudutaan niin, että no sehän osaa jo, ei sille mitään tarvi enää opettaa. Mutta itse asiassa sitä kielitaitoa on myös B1-1 alapuolella, ja ei todellakaan voi suhtautua kielitaitoon sillä tavalla, että jollain on kielitaitoa tai sitä ei ole. Se on jatkumo ja se lähtee hyvin pienistä yksittäisistä sanoista ja pienistä ilmauksista sitten niin kuin hyvin laajaan tuotokseen ja niin kuin hienoon monisyiseen ymmärtämiskykyyn. Ja on vähän siitä kysymys, että miten siihen kielitaitoon suhtautuu, että lähdetäänkö negatiivisen kautta, että kun ei osaa, kun se on puute, että kun on niin vähän vaan sitä kielitaitoa, vai lähdetäänkö positiivisen kautta, että kaikki, mitä se oppija osaa, niin on resurssia ja osaamista. Ja kaikesta siitä on hyötyä. No, sitten kielitaitoja on toki erilaisia ja niitä tarvitaan erilaisissa tilanteissa. Ihan tämmöistä arjen selviytymiskielitaitoa, sitten opiskelussa tarvitaan tietynlaista kielitaitoa, työssä tarvitaan. Sitten on virallista ja epävirallista kielitaitoa, puhekieltä, kirjakieltä, murteisia ilmauksia. Eli kielitaito ei ole vain yksi yksittäinen klöntti, vaan se kieli on niin kuin viestintää ja kieli on olemassa oikeastaan vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Ja se on tilannesidonnaista. Tarvitaan eri tilanteissa erilaista kielitaitoa. No sitten myöskään yhden yksilön kielitaito ei ole yksittäinen klöntti, vaan siinä on niitä erilaisia osa-alueita. Ja ne kaikki osa-alueet ei kulje samaa tahtia. On hyvin tyypillistä, että joku oppii ensiksi puhumaan ja vasta sen jälkeen pystyy tuottamaan kirjallista tekstiä. Usein ymmärtämistaidot kulkee edellä ja oma tuottaminen sitten vasta myöhemmin. Mutta vaikka nämä on niin kuin erillisiä, tavallaan erillisiä osia siitä kielitaitoprofiilista, niin ne kaikki osat on yhteydessä toisiinsa ja ei voi puhua erillisestä vaikka puhumis- ja ymmärtämistaidosta, koska ne molemmat on läsnä vuorovaikutuksessa ja niitä molempia tarvitaan, jotta se vuorovaikutus voi mennä eteenpäin. Sitten kun me opetetaan tämmöistä opiskelijaa, jonka äidinkieli ei ole suomi, niin meillä pitäisi olla jonkunlainen kuva tästä hänen kielitaitoprofiilistaan. Että okei, tämä oli se opiskelija, joka puhuu paljon ja hyvin, mutta sitten hänelle kirjallinen tuottaminen ja tekstien ymmärtäminen on vaikeaa. Tai sitten joku voi olla ihan päinvastainen, että tykkää niin kun lukee hiljaa mielessään käyttäen siihen suhteellisen paljon aikaa, mutta sitten ei osaa reagoida nopeasti jossain puhetilanteissa ja tarvitsisi niin kuin siihen harjoittamista. Meidän pitäisi jotenkin osata huomata sitä, että minkälainen tämä on.
Eikä sitä tarvitse pelkästään huomaamiseen perustaa, vaan sitä voi tehdä ihan niin kuin tämmöisiä testejä ja arvioita siitä, että mikä se kielitaitoprofiili on. No sitten sekin kannattaa huomiota, että samankin taidon sisällä yhdellä henkilöllä voi olla vaihtelua, että joku voi puhua sujuvasti jostain hänelle läheisestä ja tärkeästä ja niin kuin asiasta, jonka hän on ehkä opiskellut joskus aikaisemmin, mutta sitten kaikki aiheet eivät olekaan samalla tavalla helppoja. Et jos on joku, mistä hän ei ole ollut kovin kiinnostunut, ei ole ollut motivoitunut opiskelemaan sitä, niin sitten semmoisesta asiasta puhuminen ja semmoisen asian ymmärtäminen onkin vaikeampaa. Eli siinä koko kielitaidossa on paljon vaihtelua. Ja nyt tässä nyt ensimmäinen oppimistehtävä tähän liittyen. Ja tehtävänä on siis lukea tämä Mirja Tarnasen ja Sari Pöyhösen artikkeli, johon viittasin jo aikaisemmin. Maahanmuuttajien suomen kielen taidon riittävyys ja työllistymisen mahdollisuudet. Ja tässä on linkki siihen. Ja sen lisäksi Minna Sunin artikkeli Maahanmuuttajakin tarvitsee työelämän kieli- ja viestintätaitoja ja linkki siihen. Ja tarkoituksena olisi tehdä tuommoinen noin 10-15 lauseen tiivistelmä molemmista näistä artikkeleista, jossa kiteytätte sen tärkeimmän sisällön, mitä näistä tehdään. Eli siis kaksi tiivistelmää, toinen tuosta Tarnasen ja Pöyhösen artikkelista, toinen Minna Sunin artikkelista. Ja sitten kun tämä tiivistelmä on valmis, niin kerrotte siellä tiivistelmien lopussa, että mikä omasta mielestäsi oli näissä artikkeleissa kiinnostavinta, kun ajattelet niiden antia suhteessa omaan työhösi. Eli kaikki nämä tehtävät, mitä tehdään, niin suhteutetaan siihen teidän omaan työhön ja mitä ne antaa sille teidän omalle työlle. Tarkoituksena on tästä saada teille eväitä sinne oman työn tekemiseen. Sitten toinen tehtävä on se, että pohdit näiden artikkelien sisältöä. Siellä on keskustelualusta taas, johon voit kirjoittaa siitä, että mitä nämä antaa sun oman ammattialan kielenkäyttöön, minkälaisia eväitä, ja jos opetat suomea, niin millä tavalla näet nämä artikkelit sen oman suomen kielen opetuksesi valossa, ja kommentoi jonkun muun pohdintaa sitten myös siellä samalla